Hyvää päivää kaikille. Esityksen rakenne, niin mä ensin jotain kerron siitä, että millaisessa tilanteessa tätä alkoholilain muutosta ollaan tekemässä, missä nyt ollaan. Sitten kerron ne keskeiset muutosesitykset ja sitten mennään näiden vaikutusreittien kautta siihen, että minkälaisia vaikutuksia näillä on arvioitu olevan näillä esitetyillä lakimuutoksilla. Ja tässä on tämmöinen pitkän aikavälin suomalaisen terveyden kokonaiskuva kuolleisuudella mitattuna. Eli verenkiertoelinten sairauksissa ja kasvaimissa ollaan tehty ihan upeata työtä, ja tämä on niin kuin menestystarina, että ollaan saatu romahdutettua tämän kuolleisuuden taso. Mutta sitten se yksittäinen suurin murheenkryyni siellä on nämä alkoholiperäisten kuolemien pitkän aikavälin lisääntyminen. Tosin nyt 2007 jälkeen niin ollaan oltu taas laskevan kehityksen kaudella tässä alkoholikuolleisuudessa, ja se olisi hyvä pitää sellaisena laskevana. Ja sitten jos mietitään, että mistä tämä johtuu, tämä alkoholikuolleisuuden kehityslinja, niin yksi selitys on ylitse muiden, eli se, että alkoholin kokonaiskulutus on kasvanut, ja sen kanssa käsi kädessä käy sitten tämä haittojen kasvu. Ja toki tässä on sellaista yleistä yhteiskunnallista muutosta takana, erilaista kaupungistumista ja elinolojen muutosta ja muuta tämmöistä yleisempää, mutta että sitten myös tässä on kaikki nämä aikaisemmat alkoholilait olleet myötävaikuttavansa tähän kulutuksen kasvuun. Eli 69 tuli uusi alkoholilaki, keskiolut tuli ruokakauppoihin muun muassa, ja kulutus kasvoi huomattavasti. Täällä tuossa oli nousukausi, talous aina vaikuttaa kulutuksen kasvuun, tuossa oli lama. Sitten oli 95 alkoholilaki, jonka myötä myös kulutus lisääntyi, ja 2004, kun alkoholiveroja laskettiin olennaisesti, niin taas kulutus kasvoi. Ja sitten täällä 2008 jälkeen alkoholiverotusta on korotettu 5 kertaa maltillisesti yhdessä tämän talouden niin kuin huonojen taloudellisten aikojen vaikutuksen kanssa, niin tämä on saanut tämän kulutuksen kääntymään laskuun. Ja jos katsotaan vielä tätä kulutuksen ja haittojen yhteyttä, niin minusta tämä graafi osoittaa sen aika hyvin, että kyllä ne haitat käy aika lailla käsi kädessä noiden tuon kokonaiskulutuksen kanssa. Tässä on sitä purppuran värinen on kokonaiskulutus, ja sitten tuossa on pahoinpitelyt, jotka Suomessa 70% suurin piirtein liittyy alkoholiin. Et ne käy tosi nätisti käsi kädessä. Mutta sitten joitakin näitä tapauksia, kuten siis erityisesti alkoholiehtoiset maksasairauskuolemat, jossa ne muutokset kyllä on samansuuntoisia, mutta ne on vähän niin kuin eksponentiaalisia, että kun kulutus nousee vaikka 10%, niin maksasairauskuolemat lisääntyy vielä huomattavan paljon enemmän. Varmaan osittain liittyy lihavuuskehitykseen ja osittain siihen, että tämmöinen alkoholikulutuksen säännöllistyminen on maksalle huonompi kuin se, että palkkapäivänä tai viikonloppuisin ainoastaan käytettiin alkoholia. Alkoholin käyttö on myös kallista yhteiskunnalle. Tässä on ja seuraavan puhujan tekemä kalvo. Niin päihdetilastollisesta vuosikirjasta, jos otetaan näitä lukuja, niin nämä on nyt miljoonia, eli noin 100 miljoonaa terveydenhuoltoon, eläkkeihin ja sairauspäivärahoihin, 200 miljoonaa vähintään, sairauspalveluihin ja turvaan, sosiaalipalveluihin ja turvaan yli 200 miljoonaa, järjestyksen ja turvallisuuden ylläpitoon samaten, oikeusjärjestelmän vankeinhoito on myös kallis lasku, siis alkoholiin liittyviä kuluja näissä eri osa-alueissa. Onnettomuus- ja rikkosvahinkoja 358 miljoonaa. Ehkä se vielä päihdetyö ja valvonta siihen pikkusen vielä päälle. Niin kaiken kaikkiaan tämmöisiä välittömiä kustannuksia on yhteensä 1,3-1,4 miljardia euroa. Sen päälle tulee erilaisia välillisiä kustannuksia, jotka liittyy sairauksiin, henkilövahinkoihin liittyviin kuolemiin, työkyvyttömyyseläkkeelle siirtymisiin, sairaspoissaoloihin. Sieltä tulee ainakin 1 miljardi päälle.
Ja siis tämmöisiä, mutta siis tämä on vielä aliarvio sen vuoksi, että tässä lasketaan ainoastaan sellaisia kustannuksia, jossa lukee se alkoholi syynä. Eli jos mä törttöilen humalassa ja katkaisen koipen ja mua hoidetaan kalliisti sairaalassa ja sitten mä oon kuukauden sairauslomalla, niin sairaalan kuluja eikä mun Kelan korvauksia eikä mitään muita tähän työnantajalle syntyneitä kuluja, niin mitään lasketa tähän, koska mua ei puhalluteta siellä sairaalassa eikä kukaan tiedä, että se liittyy alkoholiin. Sitten vielä kun näistä puhun näistä kustannuksista ja siitä, että mitä tapahtuu, kun alkoholilakia muutetaan, niin elinkeinohan kovasti tuo sitä esiin, että tämä olisi elinkeinoelämälle hyvä uudistus. Mutta laajempi näkemys on ehkä se, että tämä alkoholin myynnin lisääntyminen on kyllä hyvä yhdelle elinkeinolle, mutta sillä on haittavaikutuksia näille muille elinkeinoille, jotka ei siitä kaupasta suoraan hyödy. Koska runsaan alkoholin käytön on osoitettu lisäävä riskiä niin sairauspoissaoloihin, työkyvyttömyyseläkkeisiin ja tuottavuuden laskuun ja työttömyyteen. Ja mä oon tätä monesti nimittänyt alkoholin kaksitehovaikutukseksi, että samaan aikaan kun siis kulutus lisääntyy, niin kustannukset lisääntyy, mutta sitten myös se ajaa ihmisiä pois sieltä työelämästä, jolloin niiden kustannusten maksajien määrä vähenee. Tai niin kuin professori Juho Saari on sanonut, niin tässä näissä muutoksissa, kun halutaan alkoholikauppaa edistää, niin siinä on vähän kyse siitä, että voitot halutaan yksityistää, mutta kustannukset siirretään yhteiskunnan maksettavaksi. Mä oon myös tällä tavalla tämmöisen Friedenin terveysvaikutuspyramidin avulla joskus tätä niin kuin pohtinut, että mistä on niin kuin laajemmin kyse tässä alkoholilain kokonaisuudistuksessa. Ja se on osittain sitä, että mihin suuntaan tässä pitäisi liikkeen olla. Eli kun on erilaisia toimia, millä voidaan yrittää vaikuttaa haittoihin, myös alkoholihaittoihin ja kansanterveyteen, niin tämän pyramidin pohjalla on semmoiset yleiset tekijät, esimerkiksi, että vaikutaan köyhyyden vähentämiseen. Mutta sitten semmoinen, mihin tämä niin alkoholilaki esimerkiksi voi vaikuttaa, on se, että voidaan yrittää muuttaa ympäristöä, eli tehdä terveellistä valinnoista helpompia. Että kuinka paljon, monestako tuutista alkoholia myydään ja missä kaikkialla sitä on tyrkyllä. Välissä on pitkävaikutteiset suojaavat interventiot, esimerkiksi rokotteet, kliiniset interventiot ja sitten pyramidin huipulla valistus ja neuvonta. Ja mitä ylemmäs siirrytään tätä pyramidia, niin sitä enemmän toimia nämä vaatii yksittäisiltä ihmisiltä ja sälyttää vastuuta yksittäisille ihmisille. Mutta samaan aikaan, tai että jos halutaan niin kuin väestötason vaikuttavuutta, niin silloin pitäisi mennä tätä pyramidia alaspäin. Eli jos me muutetaan ympäristöä, niin sillä on helposti huomattavan paljon suurempia vaikutuksia siihen väestötason haittaan kuin mitä sillä, että sanotaan ihmisille, että älkää nyt käyttäkö sitä alkoholia niin paljon. Nyt nämä keskeiset ehdotukset siinä alkoholilaissa, miten sitä halutaan muuttaa, niin kansanterveyden kannalta merkittävimmät niistä on, että päivittäistavarakaupassa myytävien oluiden ja siidereiden alkoholipitoisuuden maksimi nousisi 4,7–5,5%. Ja sitten siitä valmistustaparajoituksesta luovuttaisiin. Eli nykyisin, kun saa myydä kaupoissa ainoastaan käymisteitse valmistettuja alkoholijuomia, niin nyt ehdotetaan, että sitä rajoitusta ei olisi, vaan myös tislatusta alkoholista valmistettuja juomia saisi ruveta myymään kaupoissa. Ja jotkut keskustelijathan niin kuin ikään kuin antavat ymmärtää, että tässä olisi kyseessä vain lonkero, että saako lonkeroa valmistaa tällä reseptillä tai tuolla reseptillä. Mutta näinhän ei ole, vaan se erilaisia alkoholipitoisia tai alkoholisekoitteita tarkoittaisi, joita varmasti tultaisiin myös valmistamaan paljon enemmän kuin mitä nykyisin valmistetaan.
että jos koskenkorvaa saa myydä vaan Alkossa vahvana, mutta sitten sitä saa myydä joka kaupassa, jos se laimennetaan 5%, niin arvatenkin sitten markkinoille tulisi erilaisia kossusekote sillä tällä ja tolla limpparilla ja ginisekote sillä tällä ja tolla limpparilla ja mitä markkinamiehet vaan keksii. Ja näiden vahvojen oluiden, siiderien ja limuviinojen vähittäismyyntipisteiden lukumäärä siis nousisi nykyisestä 350 alkoholin lukumäärä, niin vähintään 5300, joka on nykyinen näiden päivittäistavarakauppojen lukumäärä, mutta sitten siinä ehdotuksessa on myös, että anniskelupaikat saisi ruveta myymään näitä ulos, eli myös sen kautta näiden vähittäismyyntipisteiden lukumäärä lisääntyisi. Sitten siellä on erinäinen joukko muita pienempiä muutoksia, mutta niiden kansanterveysvaikutukset on huomattavan paljon pienemmät kuin näiden tässä esiin nostettujen. Tämä kuvio vielä illustroi sitä, että miksi tällä on enemmän vaikutusta tällä ehdotuksella kuin mitä se antaa ymmärtää. Että kun puhutaan, että se maksimi nousisi 0,8%, niin se kuulostaa tosi mitättömältä. Mutta olutta myydään niin paljon, se on niin suuri osa kaikesta siitä alkoholista, mitä me juodaan. Ja siihen, kun laitetaan vielä päälle siiderit ja long drink -juomat, niin nähdään, että sillä on tosi iso merkitys, että väkevöityykö toi alkoholierä. Ja toinen on, mitä tästä kuviosta voidaan nähdä, niin vuonna 1995 siiderit ja long drink -juomat tuli päivittäistavarakauppoihin, kioskeihin ja huoltamoille, ja silloinhan siiderin kulutus nousi huomattavasti, eikä se ollut pois mistään muista alkoholijuomista. Et se tuli sen muun kulutuksen päälle. No, mitä kautta nämä muutokset vaikuttavat kokonaiskulutukseen? Siinä on kaksi tekijää, jotka siihen vaikuttaa, tai niin kuin, jotka täytyy huomioida, kun arvioidaan, että kuinka iso tämä vaikutus on. Ja toinen on se, että kuinka paljon se kysyntä niin kuin kasvaa aidosti. Koska niin kuin, tokihan esimerkiksi Virossa suomalaisille myyty vahva olut osittain siirtyy Suomeen. Mutta siinä mitassa, kun se siirtyy, niin se kansanterveyden vaikutuksen niin kuin osalta on ihan se ja sama. Et, niin kuin, kroppa ei tiedä sitä, että missä maassa se on myyty. Mutta semmoinen, niin kuin, kuinka paljon se kysyntä kasvaa sen niin kuin, siirtymien yli, eli sitä, niin kuin, kuinka paljon on sitä aitoa kasvua, niin se on yksi tärkeä kysymys. Ja koska näiden 4,7–5,5% juomien osalta tapahtuu hyvin paljon, niin me uskomme, että tätä aitoa kasvua tulee olemaan. Ja se, mitä tapahtuu, niin on tosiaan, että siis siinä tulee suuri määrä kauppoihin suomalaisille uusia tuotteita. Euroopassa myydään tai valmistetaan ihan hirveästi tällä 4,7–5,5 välillä erilaisia panimotuotteita, joita ei ole tähän mennessä ollut kaupallisesti kannattavaa suuressa mitassa tuoda Suomeen. Mutta nyt kuka tahansa kauppias voi ruveta niitä itse tuomaan ja myymään omassa kaupassaan. Se on ihan selvää, että se valikoima huomattavasti kasvaa. Paitsi näiden panimotuotteiden osalta, niin myös niiden sitten tämmöisten väkevistä juomista sekoitettavien tuotteiden osalta. Ja se myyntipisteiden lukumäärä kasvaa, hinta laskee. Tästä on, no mä pääsen kohta erikseen siihen hintaan. Tulee pikkusen lisää myyntiaikoja näille vahvemmille miedoille. Myynnin edistäminen monipuolistuu ja lisääntyy merkittävästi, koska Alkossahan on se toimintaperiaate, tai meillä on monopoli, sen yksi keskeinen argumentti sille on se, että siellä ei myynnin edistämistä harjoiteta. Niin kun siellä ei yritetä saada asiakasta lähtemään niin suuren ostosmäärän kanssa kuin mahdollista. Mutta että sehän on se toimintalogiikka yksityisessä kaupassa kuitenkin, että yritetään maksimoida myyntiä.
Ja sitten se, mikä ero on siinä, että jos nämä juomat menee ruokakauppoihin, niin se ei ole ainoastaan se, että se on kätevämpää. Et jos mä haluan ostaa nyt nelosolutta, niin on kätevämpää Alkoon menemisen sijaan mennä siihen lähikauppaan ja saada se sieltä. Mutta myöskin kun mä sinne lähikauppaan menen joka päivä, niin sitten kun siellä on ne uudet valikoimat, lisääntyneet valikoimat, niin mä myös ostan sieltä sellaisia asioita, mitä mulla ei ollut niin kuin ollenkaan aikomus ostaa, kun mä sinne kauppaan lähdin. Ja kaikki tämä, niin kuin me uskotaan, että tulee lisäämään aitoa kysyntää ainakin jonkun verran. Ja toinen haittojen kulutuksen ja haittojen kannalta olennainen tekijä on sitten tietenkin tämä oluen, siideriä ja juomasekoitusten väkevöityminen päivittäisruokakaupoissa. Tästä korvautumisesta vielä yksi kalvo, mitä siitä tiedetään. Että on ihan selvää, että kun ruvetaan myymään paljon tätä vahvempaa olutta ja siidereitä, niin suuri osa siitä korvaa jotakin aikaisemminkin myytyä. Ja suurin osa varmaan tulee korvaamaan keskiolutta ja sitten pieneltä osin alkomyyntiä, varmaan erityisesti näiden juomasekoitteiden osalta ne saattaa sitten korvata jotakin aiemmin myytyjä pulloja. Ja tietenkin sitä kaupan nelosolut korvaa alkossa aikaisemmin myytyä nelosolutta ja sitten Viron tuontia korvautuu. Mutta että aiemmin erilaisista tutkimuksista ja havainnoista, kun on katsottu, että mitä tapahtuu, kun tulee jotakin lisätarjontaa, niin on havaittu, että erilaisissa tilanteissa yhden lajin, juomalajin kulutuksen lisääntyessä se korvautuminen on ollut vain osittaista ja merkittävä osa on ollut uutta kysyntää. Että tosiaan ainakaan mä en niin kuin osta sitä argumenttia, että ei tässä mikään lisäänny, vaan ainoastaan niin kuin se Viron myynti siirtyy nyt Suomessa myytäväksi. Tästä hinnasta, se on tosiaan yksi tietenkin myyntiä merkittävästi määrittävä tekijä, niin keskioluen ja vahvan oluen ero alkoholiverossa on ainoastaan 7,5 senttiä per pullo. Ja jos katsotaan, että kuinka paljon vaikka keskioluen normaali hinta ja tarjoushinta kaupoissa vaihtelee, niin se on moninkerroin suurempi kuin mitä tämmöinen. Tämä on aika pieni, tämä 7,5 senttiä. Että se, että kuinka paljon kaupat itse päättää, tai kaupat panimot niin kuin tarjouksilla, siitä hintavaihtelusta on moninkertainen tähän verrattuna. Vähintäänkin on varmasti niin, että per alkoholisenttilitra niin vahva olut tulee olemaan halvempaa kuin keskiolut. Mutta on myös esitetty arvioita tai kysymyksiä vähintäänkin, että tuleeko keskiolut täällä edes olemaan. Että kun ei ole mitään tämmöisiä veroluokkia tai mitään muita, niin ei välttämättä monikaan valmistaja pidä siellä hyllyssä 4,7% ja 5,2%, vaan siellä myydään vain yhden sortista olutta monessa eri oluessa. Kaikki tämmöinen riippuu tosiaan siitä valmistajien ja myyjien päätöksistä ja kuluttajien valinnoista tietenkin. Mutta hinta tulee joka tapauksessa alenemaan. Siinä lakiluonnoksessa arvioitiin, että kauppoihin siirtyvien alkoholijuomien hinnat halpenisi jopa 50% nykyisestä, ainakin tarjousmyynnissä. Markku, kuinka paljon aikaa on mennyt? Okei. No me ollaan sitten arvioitu, että mikä tämä kokonaisvaikutus saattaisi olla. Tulevaisuuden ennustaminen on aina arvioiden esittämistä ja niitä yritetään tehdä valistuneilta pohjalta, mutta ilman muuta sisältää paljon epävarmuutta. Me arvioitiin, että tämä päivittäistavarakaupoissa myytävien alkoholijuomien keskimääräinen alkoholipitoisuus voisi nousta 0,5%, noin 4,5 noin 5%, ja päivittäistavarakaupan myynnin lisäys yli sen muualta siirtyvän voisi olla noin 5%.
mikä tarkoittaa sitä yhtä uutta myytyä, esimerkiksi olutpulloa per kuukausi per suomalainen. Mun mielestä ainakaan ei kuulosta mitään kauhean dramaattiselta ja jotenkin ihmeelliseltä. Mutta näillä oletuksilla tuo vaikutus kokonaiskulutukseen olisi 6%, mikä ei ole ollenkaan mitätön vaikutus. Itse asiassa mä voisin ehkä mennä ensin tänne, että mitä tapahtuisi, jos kokonaiskulutus lisääntyisi 6%. Niin ainakin kestävyysvajetta koskeviin tavoitteisiin pääsy vaikeutuisi, koska tulisi lisää kuluja ja vähemmän maksajia. Toi sama 6%, jos myös kuolemien määrä lisääntyisi sen verran, niin se tarkoittaisi 150 kuolemaa. Mutta se saattaa olla aliarvio, koska tähän mennessä ainakin niinku se kuolleisuuden lisääntymisen prosentti on ollut isompi kuin mitä se kokonaiskulutuksen lisääntymisen prosentti. Ja myös, että jos tämä vahvempaan siirtyminen houkuttaisi enemmän riskikuluttajia, mikä ei ole ehkä ihan villi arvaus, niin silloin myös ne haitat saattaisi lisääntyä senkin vuoksi vielä enemmän. Toi 6% tarkoittaisi alkoholisairauksista ja tapaturmista noin 1500 sairaalahoitoa vuodessa, nykyistä enemmän. Tämän vaikutus olisi todennäköisesti erityisen voimakas näissä haavoittuvimmissa väestöryhmissä. Ja nyt mä palaan tähän kalvoon, jonka mä äsken hyppäsin yli. Niin alkoholi selittää miesten tuloryhmien kuolleisuuseron kasvusta 90-luvulla ja 2000-lukujen aikana lähes 70%. Ja naisilla myös tämä alkoholin selitysosuus tästä terveyserojen kasvusta on hyvin suuri. Noin kolmasosa tästä kuolleisuuserosta hyvätuloisten ja huonotuloisten välillä miehillä johtuu alkoholista. Noin kolmasosa siis eroista johtuu alkoholista. Ja eron muutoksesta siis vielä enemmän. Naisilla siitä erosta noin vajaa viidennes johtuu alkoholista. Eli tosiaan niin kuin terveyserojen kaventamisen näkökulmasta niin alkoholin käytön ja alkoholihaittojen vähentäminen olisi ensiarvoisen tärkeää. Ja nyt niin kuin tavallaan ollaan menossa, niin kuin hallitus ehdottaa tämän alkoholilain osana, että mentäisiin niin kuin tässäkin asiassa ihan väärään suuntaan kuin mitä se perustavoite heillä on näiden terveyserojen supistamisen osalta. Okei, 3 minuuttia, niin sitten mä näytän vielä tämän yhden kalvon. Lakiesityksessä ennakoidut taloudelliset vaikutukset, niin tämä on tosiaan sitä lakitekstin perusteluosasta, jossa on arvioitu, mitä tapahtuu, tai ei ole THL:n arviota. Siellä on arvioitu, että alkoholiverotulot kyllä lisääntyy, mutta samaten näihin kustannuksiin menee vähintään saman verran rahaa. Päivittäistavarakauppa voittaisi, mutta vastaavasti sitten alkoholin myynti vähenee. Työllisyysvaikutuksessa näkyy sama, että päivittäistavarakaupassa sitä tietenkin voidaan myös alkoholia samalla kuin sitä muuta tavaraa myydä suhteellisen pienellä henkilökunnan lisääntymisellä, että se työllisyysvaikutus on aika pieni tai mahdollisesti jopa olematon, kun taas alkon työntekijämäärä varmaan supistuisi enemmän kuin sen. Ravintoloille on arvioitu, että tämä vaikutus on, työllisyysvaikutus on parhaassa tapauksessa neutraali. Pienpanimoilla melko hyvin pienistä lukumääristä puhutaan. Matkustajatuonti vähenee, jos tämä alkoholilaki menee tämmöisenään läpi. Mutta tosiaan sit yksi, mikä vaikutus tässä on, niin tämä laki vapauttaisi sen runsaan ulkomaisen tarjonnan tässä välillä niin maahantuontia Suomeen. Ja ehkä aika on lopussa, niin mä päätän tähän. Kiitos. Suurkiitokset, Pia, aivan erinomaisen mielenkiintoisesta esityksestä. Ja tänne on tullut
paljon kommentteja, joku kysymyskin. Eli mitä jos alkoholin kokonais... hetkinen, eikä kun tuosta vielä. Niin, miltä se tilanne alkoholilain suhteen tällä hetkellä näyttää? Nythän on pyydetty lausuntoja ja lausuntojen määrä aika on mennyt umpeen. Niitä on tullut ensimmäisen deadlinein kohdalla vissiin 80, nyt niitä on kuulemma 150 koossa ja niitä ollaan sitten käsittelemässä. Ja ymmärtääkseni tänä keväänä vielä menee eduskuntaan tämä alkoholilaki ja siellä sitten kansanedustajat ottaa tähän kantaa, että mihin suuntaan oikeasti halutaan sitten tätä kehitystä viedä. Tuolla ei nyt ole kysymyksiä seinällä, mutta kysyn ihan semmoista, että miten sä Pia näet, kun jos tämä laki toteutuu nykysuunnitelmien mukaan, niin mitä meillä kansanterveysihmisillä on sitten tehtävänä näiden haittojen vähentämiseksi? Se kokonaiskulutus varmasti tulisi lisääntymään. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että entistä suurempi vastuu ja työmäärä niin kuin tulisi sitten olemaan erilaisilla ammattilaisilla, jotka niiden ongelmien kanssa, jotka niitä ongelmia yrittää ennaltaehkäistä ja jotka niitä yrittää paikata. Ja mä luulen, että kaikki, jotka sitä työtä tekee, niin mieluummin tykkäisi, että se työkuorma olisi pikkusen vähempi. Ja sen terveys varmaan sinne Arkadianmäelle voi lähettää, mutta entistä enemmän suurempi tarve sitten olisi sille eturintaman työlle. Kaiken näköisillä eri linjoilla ja tasoilla. Joo, tämähän on kansanterveyttä, ei puoluepolitiikkaa. Tämä ei ole pelkästään maalaisliiton politiikkaa, vaikka Pekka siellä onkin nyt, mutta puolueet suhtautuu eri lailla tähän, niin kuin hyvin tiedetään, niin siellä kovin keskustellaan meillä maalaisliitossa, että olisiko se oman tulon kysymys, mutta kokoomuksessa ei, koska siellä ollaan enemmän tai markkinoiden puolella. Mutta se, mä oon seurannut kieli pitkällä, on aina kuolleisuustilastoja. Se oli hurja se vuosi 2008, että 2007, jolloin 1425 työikäistä suomalaisista miestä kuoli alkoholiin. Nyt on alle 900 ja se on hämmästyttävän paljon laskenut, toista sataa per vuosi. Että mikä sen selittää vai kuolivatko ne pahimmat tapaukset on siitä alta pois, koska voiko se selittää noin valtavaa määrää per vuositasolle? Taas nyt peruutetaan taaksepäin, niin kyllä se siis aika pitkälle tämä on, että toi alkoholin kokonaiskulutus on vähentynyt. Ja mä tänään näin Tilastokeskuksen tekemän graafin tästä, missä oli ainoastaan tämä kokonaiskulutus ja sitten se just se alkoholikuolleisuus ikävakioituna. Ja ne menee kyllähän niin käsikädessä, vielä paremmin kuin tämän pahoinpitelyn kanssa. Että kyllä se on se keskeinen asia, että kun on saatu se alkoholin kokonaiskulutus laskuun, niin sillä on saatu se merkittävä alkoholikuolleisuuden lasku aikaiseksi. Suurkiitokset Pia, ja on pakko mainostaa, että THL:n sivulta löytyy muuten Pia Mäkelän ja Esa Österbergin kirjoittama erinomainen kirjoitus tästä aiheesta, jos joku on kiinnostunut, niin käykää itse asiassa, että siellä on paljon tähän asiaan liittyvää faktaa ja hyödyntäkää työssä. Mutta sitten mennään